ja niitten ei merkattu edes kartoita. Kirjailija Ernest Hemingway rakasti metsästämistä ja hän oli pitkään haaveillut Afrikan safarista. Mutta kirjailija nousukkaalla oli siihen aikaan varsin maallinen ongelma, rahapula. Joten safari toteutui vasta kun Hemingwayn toisen vaimon Paulinen isä, upporikas Gus Pfeiffer, jalomielisesti tarjoutui maksamaan 25 000 $ peruspotin. Sinänsä aivan mieletön summa depressiosta kärsivässä USA:ssa. Tarvittavat taskurahat papa hankki lupaamalla kirjoittaa seikkailustaan juttuja Esquire-lehteen. Taksana 200 taalaa per 1500 sanaa. Varsinainen safari alkoi täältä Arushasta, joka sijaitsee aivan Kilimanjaron liepeillä, jossa seurueen viisihenkinen valkoihoinen osa yöpyi tässä Ateneumin hotellissa, nykyiseltä nimeltään New Safari Hotel. Meidän matkamme tarkoitus on seurata Hemingwayn reittiä läpi Tansanian, niin kuin hän sitä kuvailee kirjassaan Afrikan vihreä kunnan. Arusha on tänäänkin huomattava markkinakaupunki ja safarien lähtöpaikka. Safarihommissa pitää olla kunnon vehkeet. Oleellisesti kuuluu nämä vyöt asiat. We have permission. You just shut up. 900. 9000. 2. 7, 8, 9. Thank you. Me faster than mama. Okay? Thank you. Mä onnistuneen vyökaupan jälkeen niin ollaan saatu lisää itseluottamusta tässä tinkimisessä. Ja siltä varalta, ettei riistaa näkyisikään, hankimme markkinoilta muun oleellisen ohella varmuuden vuoksi pari eläinlautasta, joita voitaisiin paremman puutteessa ihailla leirinuotion äärellä. Tässä on antiloppi. Tässä olisi antiloppi tarjolla ja tässä on pari elefanttia. Kilimanjaro ja Mount Meru. Okay, how much is one? Shillings. I give you for only 10,000. 10,000? No. Yesterday somebody say 5,000. Like this? Yeah. This is very nice. This is very heavy. Shall we take two? Maybe we take two. Yeah, we take two, one big and one small, but you have to get a good price. 5,000 and 3,000, 8,000 together, okay? But you see, this sticks together very good. I would say, I give you 10, okay? If you make it fast, because I'm in a hurry. My plane is leaving for Kilimanjaro. Oh. Yeah, okay, 10. He's okay. Se oli kuvaajan rahat, niin oli helppo tinkiä tällä kertaa. Ai rap. Okay, so you had in tavla meidän, okay. Jarmon lautaset. Ahaa. Joo, miten? Mä sain varjoin. Soldier. Yeah. Tässä menee jotain pieleen. Saat ostoksille ja mä maksan. No one. I give you one, okay? You take only this one? Yeah, I only take. No, I only have to take one squirrel because this is a special present for our friend Mark. Thank you. So it's 1,000, okay? You give me Africa style. Hi. How should I do? Maybe I should do like this. No, no. I'm a traveling man. Yes, I'm a traveling man. Yes, I'm a traveling man. Well, I'm a traveling man. So, finally on our way, leaving dusty Arusha. Yes. Where would we be now? We're past Manduli. Here. Oh, yeah. And we're heading on this road to Makuni, and then we cut off to Mtuambu. The road that we, it's the same road that we took coming back from Serengeti.
but we're going to come south into Lake Manyara Park. Mm-hmm. And that's where Hemingway did some of his hunting. And tracing Ernst. Ensimmäinen päivä joulukuuta vuonna 1933, eli noin 66 vuotta sitten, Ernst Hemingway seurueineen kävivät juuri täällä Muutua Umpun markkinoilla ostoksilla, ennen kuin jatkuivat matkansa eteenpäin Lake Manyaran liepeille metsästämään. Safaripäälliköksi Hemingway oli värvennyt sen ajan ykköstähden Philip Percivalin, Afrikan kunnat -kirjassa nimeltään Pop. Hän oli aiemmin opastanut sellaisia kuuluisuuksia kuin Theodore Roosevelt seurueineen. Safarin alku oli lupaava. Alle 20 päivässä saaliksi saatiin 4 leijonaa, 2 leopardia, 35 hyenaa, lukuisia gepardeja, antilooppeja ja gaselleja. Ja nyt oli sitten vaarallisten sarvikuonojen vuoro. Niin, tässä sitä nyt ollaan. Aivan samoissa maisemissa, missä Hemingway metsästi sarvikuonoja 66 vuotta sitten. Kenties hänkin telttaili juuri tällä niityllä metsän siimeksessä. Kirjassaan Afrikan vihreät kunnat Ernst Hemingway kertoo metsästysretkestään Tansaniassa. Mukana Hemingway itse, hänen vaimonsa ja mies, josta käytetään nimeä Karl. 2 safarin ohjaajaa sekä joukko alkuasukkaita kantajina, oppaina ja palvelijoina. Mukana on 2 kuorma-autoa, henkilöauto sekä röykkiöittäin tavaraa, kuten suureen safariin kuuluu, ja tietysti viskiä, saksalaista olutta ja hyvää kirjallisuutta. Saattaisi luulla, että tästä kehittyisi kuivan yleellinen retki, jossa riistaa ajetaan tuoleilla istuvien ampujien eteen, mutta näin ei tapahdu suinkaan. Hemingway kertoo, miten leiri oli vain yöpymistä varten ja miten päivät kuljettiin maastossa raskalla retkillä, joille Hemingway ei useinkaan voinut ottaa edes vaimoaan Pauliinea mukaan. Autoilla voitiin aamun illoin päästä väijymispaikkoihin, jotka kävellen tai ratsaan eivät muuten olisi tulleet kysymykseen. Seurue hajantui tämän tästä 2, jopa 3 pienempään ryhmään, jotka automatkan päätyttyä sitten marssivat ja marssivat ja marssivat riistan perässä. So, yet another nice morning here. A nice morning, exactly. After a very peaceful night, something still happened. Some noises, of course. Yeah. Birds, of course, but then they went silent. Yes, we heard some hyenas in the night and then a couple bush babies this morning. Mr. Hemingway must have heard a lot of these and noises. These and a lot more, I'm sure. Yeah. Even maybe lions roaring in the distance. Not now in this area, but when he was here for sure. So we have this theory now that we have been using the same road through Lake Manyara Park, as it is now called. But those days it surely was not a park. No, and you know, we figured this would be the same road because the area is so small between the escarpment and the lake to move through here. Mm-hmm. And it's very likely, you know, it was the same track that he's coming on. And we're outside the park now on the southern boundary. Yeah. And we're coming into more cultivation, but we still have this nice forest, part of the same ecosystem as the park. And Hemingway was going for the rhino. There surely are no rhinos around anymore, but there's lots of wildlife still in the park. Oh yeah, it's
it's a small park, but it's still a very interesting area. Yeah. Because a lot of it's groundwater forest coming from springs underneath. It's very green. Yeah. So maybe he came up with the title here, The Green Hills of Africa, exactly. Already at this point. The Green Escarpment of Africa, maybe. Yes, indeed. But no rhinos anymore here. But in his time, this was one of the best spots. Yeah. Hemingway also mentions the numerous small rivers coming down. And these waterfalls. Yeah, we have one in the background. And we have one here we're going to go visit. Yeah. And go for a morning swim. Uh-huh. You promised now. It'll be a little cold. But there's a few along this escarpment and into the park. Oh, yeah. The exact ones that he refers to, obviously we don't know. Yeah. But it could be the few we've passed or could be this one. Yeah. So Hemingway's party actually shot a rhino here somewhere. He shot one here, and then his another fellow in the party that he refers to as Carl. Yes, shot one as well. The Austrian guy, I believe. Yeah. Sarvikuonon kaatu onnistui Hemingveltä yhdellä haamulaukauksella, mutta papan riemu oli lyhytaikainen, sillä Carl oli kaatanut huomattavasti isomman sarvikuonon ja näin sai alkuunsa kilpailutilanne, joka jatkui läpi koko 3-kuukautisen safarin. Kirjailija manailee itsekseen, miksi hänen piti saada sellainen, että minun sarvikuononi on naurettava. Hitto vieköön koko laukauksen mokoman sattuman. After doing some terrific bird shooting at the Lake Manyara, the party left. They came down here. Yeah, they came here to Babat. Babati. Babati. Yes. A very dusty place. Right now, especially. Yeah. I think it was even at that time. At that, yeah, he mentions a famine further south. Mm-hmm. We know he was sitting with his friends by the Lake Babati at a hotel. Mm-hmm. But we haven't been able to find the hotel. Well, we've asked every Mzee in this town. And they say that the hotel is probably along this stretch, or just up here, and that by the time, by now it's been since now. So he was there with his wife, Carl and Pop, and celebrating the good bird shooting, having a good time. He also mentions the house of an absent friend. Yes. And that is not clue enough even for us. So. We don't know who the friend or the friend of the friend is, so it's hard to find. And from here, then he continued down the road. Then down towards Kondoa. Kondoa, which we're going to do as well. Which is where we're heading. Let's hit the road. Yeah, good. Babatista olimme ajanneet kunnaiden kautta Tasangon laidalle, missä oli metsässä pitkä rivi aukioita tuonnempana pikkukylästä, jossa oli lähetysasema vuoren juurella. Tänne olimme asettuneet leiriin metsästämään kuduja, joita piti olla metsäisillä kunnoilla sekä Tasangon metsissä aivan aavan Tasangon laitaan asti. Tänä päivänä lähetysasema on hylätty ja kudutkin ovat tipoteissa, mutta me olemme kuitenkin löytäneet aivan oikean paikkaan. Vaikka lähetysasema on ollut vuosikymmeniä hylättynä, sen pyhät esineet ovat kuin ihmeen kaupalla säilyneet lähes koskemattomina. Mikä kielii jotain paikallisten rehellisyydestä tai kenties Jumalan pelosta? Koko aseman voisi periaatteessa avata uudestaan, vaikkapa huomenna.
Niin, tässä ajelemme pitkin Afrikan pölystä valtatietä, joka on nimeltään Cap Cairo-tie. Olemme menossa suuntana etelä, joten Kairo jää tonne selän taakse ja Kap-kaupunki on edessäpäin. Tämä on suunnilleen puolessa välissä ja tie on pituudeltaan noin 7500 kilometriä kaiken kaikkiaan. Meidän seuraava päämäärä on Kondoan kaupunki, jossa myös ystävämme Hemingway pistäytyi matkallaan kohti rannikkoa. Aikoinaan kun Hemingway meni tästä, niin luultavasti tie oli silloin jopa paremmassa kunnossa kuin nyt. Muuten on vaikea käsittää, miten henkilöauto näistä kaikkein vaikeimmista paikoista olisi selviytynyt. Kirjassaan Hemingway mainitsee seurueen saapuvan puiden varjostamaan sievään valkeaksi kalkittuun saksalaisen mallivaruskuntakaupunkiin Kondoa Irangiin. Jätimme Kolantien risteyksen pysäyttämään kuorma-autot, kun ne tulivat. Veimme pikkuauton jonkinlaisen varjon ja lähdimme käymään sotilashautausmaalla. Olimme aikoneet käydä tervehtimässä sotilaspiirin päällystöä, mutta se oli lounaalla, emmekä halunneet häiritä sitä. Joten käytyämme sotilashautausmaalla, joka oli miellyttävä, siisti ja hyvin hoidettu paikka, ja jossa olisi voinut olla kuolleena yhtä hyvin kuin missä muussa tahansa, joimme olutta erään puun alla varjossa. Vaikka saksalaismiehittäjät ovat poistuneet jo ensimmäisen maailmansodan jälkeen, Kondoa ei ole menettänyt sotilallisuuttaan, vaan on edelleen samantyyppinen hyvin hoidettu varuskuntakaupunki, liikennekeskus ja markkinapaikka, jonka asukkaat kulkevat tienlaitoja pitkin auringon valohehkun alla, jonka painon tuntee niskoissaan ja hartiollaan, siteerataksemme jälleen kerran papaa. Sitten lähdimme etelään pitkin tietä, joka oli tällä kohden loiva nousuinen, sileä ja taitavasti avattu, läpi metsäisten kunnaiden, jolta näki avarat keltaiset masai-arojen laakiot, alas läpi maanviljelyalueen ja sitten auringon pahtaman, veden uurtaman maan muodostamaan laaksoon, Shandamaan kylään. Muutaman puun alle lähellä kolmea suurta lähdettä, joista alkuasukasnaiset tulivat vettä noutamaan. Ja vedettyämme arpaa paikoista, Karl ja minä olimme metsällä. Hämärissä kahden mäen ympäristöllä, tien toisella puolella, alkuasukaskylän yläpuolella. Eli tuolla noin Karl ja Hemingway kävivät sitten illalla metsästämässä. Lähteet ovat tässä 1, 2 ja 3. Ja tuolla
ovat myöskin alkuasukasnaiset hakemassa vettä. Pölyä oli tarttunut meihinkin sen verran, että haaveilimme suihkusta, joten tuumasta toimeen jatkoimme matkaa jonkin verran, kunnes löysimme rauhallisen joen mutkan, jonne leiriydyimme, ja sitten vaan vettä kaivamaan. Hemingway rakasti Afrikkaansa ja ylistää sitä monessa paikoin kirjassa. Vaikka nyt olin Afrikassa, himoitsin sitä lisää. Vuoden aikojen vaihtelua, sadekautta, jolloin ei tarvitsisi matkustaa, hankaluuksia, jotka on maksettava, jotta tämä tuntuisi todelliselta. Puiden pienten eläinten ja kaikkien lintujen nimiä, kielen taitamista ja aikaa viipyä ja siirtyä hitaasti. Olen rakastanut maata kaiken ikäni. Maa on aina ollut parempi kuin ihmiset. Olen pystynyt välittämään vain hyvin harvoista ihmisistä kerrallaan. I'm a traveling man, made a lot of stops all over the world, and in every port I own the heart of at least one lovely girl. I've a pretty señorita waiting for me down in old Mexico, and if you're ever in Alaska, stop and see.